on se, että siellä paistaa aina ja alituiseen, ja Rikulla siellä altaalla on suomalaisillekin hyvin tuttu vieras. Niin, täällä ollaan. Tämä on se paikka, missä sitten koko... Tervetuloa. Kiitos. Olet täällä nyt ollut muutaman päivän ja tutustunut paikkoihin ja ympäristöön ja käynyt altaassa. Miltä tämä meno Atenassa näyttää? Ihan hyvältä. Että mä oon tosi yllättynyt, että miten ne on saanut täällä aikaiseksi kaikkea. Tosi hyvältä näyttää. Ja mikä se on oma fiilis tällä hetkellä? Sinulla on taustalla hieman sairasteluita ja vähän selänkin kanssa ongelmia. Joo, eli se, että mä olin 2 viikkoa pois altaasta, niin se tietenkin verotti kuntoon jonkin verran, että ei ole ihan varma, että miten tulee satanen loppuun saakka, mutta toisi myös tosi paljon hyviä asioita tullessa, että nyt tuntuu uinti tosi paljon herkemmältä ja huomaa, että kroppa on saanut levätä. Mitä sanoisit tällä hetkellä oman päälaisen 100 metrin vapaa-uintitasosta? Tänä vuonna on jo maailman ennätyksiäkin romuteltu. Vauhti on mennyt tosi kovaa eteenpäin ja huomaa, että täytyy uida kyllä tosi kovaa, että pääsee semifinaaleihin. Et kyllähän se tietenkin tuo tiettyä jännitystä vähintään. No silloin ensimmäiset lajit on ihan kulman takana, mutta sitä ennen on olympialaisten avajaiset. Aiotko osallistua ja minkälainen tilaisuus tämä on urheilijan uralla, jos aiot osallistua? No mä olin Sihnissä mukana ja nyt mulla on oma laji jo sunnuntaina ja avajaiset on perjantaina, niin mä aion itse jättää ne väliin tällä kertaa, että mulla on selän kanssa ollut vähän ongelmia, niin mä en halua sitten turhaan riskeerata, että jos siellä joutuu seisoskelemaan tai istuskelemaan hirveän kauan. Niin, sunnuntaina altaaseen. Mikä on eka laji ja minkälaisia tarkoitusperiaatteessa palvelee? 100 metrin selkäuinti olisi tarkoitus uida silloin sunnuntaina ja tarkoituksena olisi oikeastaan saada vaan yksi kisastartti siihen alle ennen päälajeja ja mä toivon, että menisi tietenkin mahdollisimman hyvin se selkäuintikin. No niin, varmasti toivotamme kaikki muutkin ja...